Mummikertomusten asukkaat, pian seuraksesi kohta saat. Käyt viidakkoon ja mummikertomuksiin. No niin, mummikertomus alkaa nyt. Nippadai, ihanaa, keräällä jotain. Oi, mikä vittu, täällä? Näyttää muumilaisulta. Talo. Ikkuna. Mikä vittu minua vaivaa? En pysty hengittämään. Lalala. No niin, mikä sinua vaivaa? Minä nuoli vessan pyttyä. Voi voi. Ota siitä vähän. Onko se vähän sperma? Helvetti. Mamma. Mikä minua oikein vaivaa? Peikko. Sinulla on hepatiitti A, B, C ja D. Sain huomiota. Hei. Voiko muumipeikko tulla ulos leikkimään? Muumipeikko on hepatiitin virusten kaavama. Ei hänellä ole paljon elinaikaa, ei hän ehdi leikkiä. Moi. On mälsää, että muumipeikolla on kuolemanvakava sairaus, minä tiedän. Meidän pitää piristää muumipeikkoa jotenkin. Me voisimme tilata hänelle tanssivan kikolon. Kikolon? Kikolot ovat niin tylsiä, eikö vain? Minä ryhdyn itse palettiin ruset. Muumipeikko sanoisi juuri noin, jos olisi täällä. Voisitko sinä tanssia muumipeikolle? Ei tämmönen mätämunainen tunari paska osa tanssia tai riisua vaatteita. Eihän minulla. Koittaisit edes, rakas veljeni. Viime itsemurhayrityksen jälkeen minulla on parempi suunnitelma. Minä rakennan itsemurhakoneen. Miksi sinä... mitä itsemurha auttaa? Miksi helvetissä tulimme tänne? Ai helvet, unohdin. Pyyhki perseeni. Veinoloa. Fallalalala, minulla on aina kaikki hyvin. Mamma, onko se äpäreu telannu? Tuota pikaa, pappaseni. Minä en ole pappasi. Selvähän se pappaseni sillä aikaa. Hepatiitti C aiheuttaa vakavia aivoreaktioita muumipeikon pään sisällä. Tietäkää se. Ahaha, mä poika soudan. Oi, mitäs nyt? Nouska muikku. Voi ei, paras lähtee lipettiin. Nouska muikku, saanko nimikirjoituksesi? Mitä? Muumiritari. Nouska muikku, minä rakastan sinua, älä jätä. Kiitos muumiritari. Minä olen sinun muumiritarisi. Hyvä muumiretardi. Hei rakkaat alamaiseni. Jee. Heiluta käsiä. En mä osaa. Perse. Häh? Perseekä? Homohirviö. Homohirviöllä on ollut kaikki se sukupuolitaudit. Sillä se lähtee, millä se on. Tämä tauti on kellistänyt minut. Keltä sinä saat taudin? Nuoli vessan pönttöä. Älykäs, tuo on todella hyvä idea. Yritin vain auttaa siivouksessa. Homohirviö tykkää siivota. Mies perma. Homohirviö tykkää keskustella homoudesta muumipeikon kanssa. Mitä tykkää keissä kuolista? Ihan hyvin. Minä olen aina tykännyt marmelaadimakeisista. Odotas, sanotko nuuskamuikkunen? Homohirviö ei sanonut nuuskamuikkunen. Mutta homohirviö tietää yhden rekkakuskin, joka tuntee yhden rekkakuskin, joka on nähnyt nuuskamuikkusen näillä main. Rekkakuski näillä main. Älä ikinä koske minua enää. Se oli vahinko, älä kerro kelleen. Hyvin vitun perversi saasta. Homohirviö on johdattanut rekkakuskin luo. Tuntui hyvälle. Homohirviön pää ei mahdu sisään. Pappaseni. Minä en kiesin sinun sanomasta pappaseksi. Muumiritari, sanonko pappaseksi vahingossa? Sanon pappaseksi, minä menen pois. Pappaseksi. Pappaseksi, kuuletko minua? Minä olen keisari.
Kuulitko, kun sanoit pappaseksi? Miksi sanoit pappaseksi? Minä sanoin se vahingossa. Nyt siis häpeät itseäsi ja toistat sitä, jotta pääset häpeän tunteesta eroon. Luotko ajatukseni? Minä olen vähän niin kuin Jumala täällä. Pappaseksi? Missä se rekkakuski oikein piilee? Olet hakenut tuota koko matkan. Pää! Hui saatana! Homohirvi, sinä tartuit, että muumipeikko on kandulioman. Homohirviö tunnustaa kaiken. Ei se ollut homohirviön vika, join pöntöstä vettä. Minulla tuli jano. Kuuliko kukaan, kun sanoi pappaseksi? Kuulitko sinä, homohirviö? Missä olit silloin, kun muumimamma kysyi minulta, onko pappaseksi ok? Kaapissa piilossa en... Isäntä, pappaseni. Minä en koskenut häneen, hän valehtelee. Voi ei, se on meitä perse. Iskuneiti, kerro heille, että en yrittänyt kosketella sinua. Hän on vitu persereikä raiskari. Homo. Homo hirviö. Sinä olet se, joka yritti kosketella siskoni persereikäet kulkin. Persereikä. Tuulimalo. Äiti hepatiitti pahenee. Sinulla on krooninen veriinfektio. Suosittelen sairaalahoitoa. Max hasattu. Ai ai kun hyvää kahvia. Voi että. Tule esiin. Kyllä, herrani. Mitä sun nimi on? Titiu. Titiu on huono nimi. Mä keksin sulle paremman nimen. Huono nimi vai? Titiu on huono nimi. Anteeksi, mutta miksi se on huono nimi? Se vain on. Sun uusi nimi voisi olla vaikka Ykkösmies tai Gladiatori X tai Loikermiteurastaja. Tuota äiti nimesi minut Titiuksi. Minä tykkään siitä nimestä. Sä oot niin pieni, että tarvitse nimeä. Parempi, ettei sulla ole nimeä ollenkaan. Luovun siis nimestäni. Nyt alat ymmärtämään. Tästä lähtee sulla jo nimeä ollenkaan. Selvä, herra Nuuskamuikkunen, sir. Tiesitkö, että muumipeikolla on hepatiitti? Se peruparka on taas syönyt ulosetta vessanpöntöstä. Lennä tuleen. Selvä, herra. Oliko sulla vielä jotain muuta? Ei, mestari. Minne menisin? Ei mua kiinnosta. Okei. Hei, sä siellä. Niin, herra Muikkunen. Näyttelikö se aallonmurtajan takas tuotteeksesi? Kyllä. Oliko se kans siinä Mäkkärin mainoksessa? Jaha, mitäkään sinä niistä tarkoitat? Me ollaan molemmat INTPs. Jees! Onko tullut paljon uusia rooleja? Parin lyhäri, indie-tuotantoa lähinnä, ei sen kummasempaa. Onhan sekin nyt jotain. Stagflaation aikoihin miehen pitää tehdä, mitä miehen pitää tehdä. Mitä sinä teet, Nuuskamuikku? Mä teen musaa. Haluatko kuulla? Okei, valmistaudun nauttimaan. Siinä päättyy muumikertomus. Joo, hyvä. Jes, ennätysjakso tavallaan toisella. Kiitos paljon, kun katsoitte.
Ja nähdään seuraavassa videossa uudestaan. Näkemiin kaikki ja hei hei.